Miten me aloitetaan se? No, nyt se pyörii, nyt sä voit alkaa puhua. No niin. Känninen aloitus. Joo, tuolla kaikilla me ollaan täällä pelaamassa. Pelaamassa täällä. Pelataan tähän Alliance-farmiin, meidän pitäis pelata nyt kahdestaan Alliance-farmia. Joo, eli me ei nyt ihan alkuun otettu sitä vaikeusta, se on brutaali, koska se ei ois varmaan ollut semmonen ihan helppo. Eli nyt sä voit joinata tähän. Mä oon joinaamassa jo. Eli me ei olla, no ainakaan minä en ole ennen pelannut tätä peliä. Joo, en mäkään, mä lataisin eilen tän, enkä saanut pelata sitä. Äiti kielsi. Eikö sinä kielestä? No ei minä pelaa. Noniin. Player sniff is connecting. Joo, mä otan. Paljon se on ladannut. Eli difficult on hard, mission on landing bay, joka varmaan kiinnostaa kaikkia helvetisti. Kukaan ei varmaan tiedä sitä kenttää, sitten objektiiveja on sitten tämmösiä normaalia, jotka näkyy sitten siinä kartassakin varmaan minne mennä. Eli me ei olla ihan hakoteissa. Tai ihan hakoteissa. Niin paljon se on nyt ladannut sitä joista. No niin, hyvä. Eli sä painat ukon naamaa. Ei se oo vielä ladannut. Mulla näkyy, että se on. No ei se oo vielä ladannut. No aika hompelia kyllä. Onko se nyt ladannut? Ei se oo vieläkään ladannut. Paljon se on ladannut? No sanotaanko, että se on ehkä 5% mennyt tuosta alusta eteenpäin. Okei. Että ei varmaan kestä enää kovin kauan. Ahaa, okei, nyt on niin. Okei. Niin painat sitä jätkän naamaa tai sitä mikä se on se. Niin sä voit valita tyypin. Ja mä haluan olla monta MC Vegas tää kunnon jätkä tää. Meikä vaikka... Eli kuka sä nyt näistä oot? Mä oon tää musta mies, tää MC... Mikä tää oli? Vegas, no jos meikäs vaikka Jäger. Okei. Sitten kovempi. Joo. Ei, onks sulla haulikko? Vähän överi. Voi vittu. Eli... Mulla on tämmönen sentry. Hei, vaihaa se sun kakkositemiä. Mä otan tänne vaikka tämmösiä flareja. Miten... Ota siihen kakkoseen vaikka, Joo, mä laitoin jo, mutta mä en... Älä pistä samaa asetta. No ei oo... Onhan voi vitsi kun mä oon samassa. Älä vaikka tuo. Se näyttää kivalta. Okei, no niin. NHT nyt alkaa. Paina näin. No niin, eli... Lagiiks sulla paljon? No, mulla on laki silloin kun mä oon pelannut ennenkin Frapsilla, niin se lagaa, mutta se lagaa niin paljon sitten siinä itse videossa. Okei, ei normaali mitään. Sivustettu varastomustikko. Okei, oota. Otas tämmönen ninjapotku, hei. Kun painat tätä toista tähtäysnappia tai mikä tää nyt on muissa first person peleissä, tää tekee tämmösen ninjapotku. Tää ei ihan toiminut. Eikä. Mä panon valmis ja sitten tää pätkä se että Gucci. Sinne ei... Mullakin teki niin. Yhdessä asiassa. Okei, joo, katsotaanpa. Palaa peliin. Kato. Mitä? Harlem Shake, Tears. Tin. Lagiiks vielä ihan helvetisti? Ei enää niin paljon. Kuja. Liikuta jääkäriä. Okei. Kuja. Kato, tää on tää ninjapotku, kato. Näet. Shua. Oho, ui. Tästä kovempi. Tähän taas semmonen astetta kovempi lasket, kuinka monta kertaa se sanoo, että bling. Näästä pitää... Oi perkele, vähän siisti. Sai rikko. Eihän se enää juuri. Mä oon tämmönen hakkeri, niin mä voin hakata nää. Hakata? Miten mä teen sen? Tekniikkaa tarvitaan tuolla ylhäälläkin. Oota mä eka ton Oi mä sain sen teknikoitua. Hei. Tää jääkäri on turhi hahmo ikinä. Mut hei mä saan tän teknikoitua kohta. Tää tuntuu, että täällä tulee jotain mörköä alienaa. No hyvä kun yksi on pelannut tää. Mulla on vähän semmonen tunne. Ui perkele. Ui takanakin on. Miksi ei ota sitä brutaalia? Tää on aivan liian... Paina Guuta. Guuta? Saatko hauliko? Niin, joo. Hyvä kun tulee nuo katot tuohon tielle.
Okei, eli Tää näyttää ihan hyvältä peliltä. Kun tästä niinku portaistakin voi ampua, tai niinku tuosta kaitestakin voi ampua tonne alas. Ui, kaitesta voi ampua alas. Se on ne kriteerit, millä tehdään nykyisin hyvää peliä. Siitä. Mä en vielä uskalla käyttää tätä sentryä. Mennään tänne päin vaikka. Eli meidän omien kanavien nimi on tällä on Sniffy Entry. Eiköhän se näy sinne sitten. Mitä No, luulet? kyllä se näkyy. Ja mulla on sitten toi Elcore 2, eli... Joo. Sit... Ui perkele, älä tuo ammus. Ei! Älä kuole. Hei sulla on se medpacki. Joo. Miten se käytetään? Uhuhu. Miten se käytetään? Ykköstä se painat. Ai joo. Se Mulla sitten... on panokset. Nyt mä vaan hakkaan ne. Noniin saatana. Perkele. Tapailla. Mulla on vähän... Perkele. Oita vähän mä oon sitten kovempi. Mä vaan hittän nyt tällä mun superlyönneillä. Ai helvetti. Mulla on tämmönen tää ykkösitemi, hei kato. Mä heitän tämmösen supervalon. Ui! Mulla on vähän siellä pieni teknisiä ongelmia täällä. No. No mä tiedän. Tää on joku ihme Möhkäle. käsi juttu. Ammu räjähde. Voi älä! Ui! Mitä ihmettä tapahtuu? Näkyykö siinä? Joo. Ui! Näinkö menisi taas korkeuteen? Ne hakkaa tätä ovea. Mä hitsaan sen kiinni. Nyt ne ei voi tulla tänne. Ei kun mä avasin. Hienoa. Mä pistän sen sentryn jonnekin. Siis mitä Kun mä äsken lukittiin sen. No mä avaan sen. Näetkö tää sitten tänne? Miten hei mä avaan nyt sen. Vai Täällä on hitsauslaite. mä lukitsin sen. Perkele. Täällä nää yhdet hakkaa tätä ovea. Mä unveldaan sen. Tän mitä se tarkoittaa. Oi perkele, nää on vähän isompia kyllä. Ai sä et tapa. Tässä ei pitäis olla... Tässä ei pitäis olla... Restartti. No niin hyvä. Tässä ei pitäis olla friendly firea. Return the game. Mä haluan olla tämmönen, kumpi mä oon Wolfe? Mä oon Wolfe. Hei, onks Wolfe hyvä? Jos mä olisin lääkintämies. Oot se lääkintämies, niin mä oon Wolfe. Mä otan panoksia hei tälle. Jees, vähän mulla on pelas. Kuluttaa tämmösen, mitä helvettiä, joo. Sori. Taas, sori, hei. Okei, aloitetaan. No niin, mä oon tämmönen Wolfe ja toi on tommonen... Tämä tehtävä vaatii ainakin yhden teknikon. No hienoa, mun tällaista tekniikkaa. MC mikä? Vegas, MC Vegas, joo. No niin. Mä ampu sinut heti alkuun, saada vähän jännitystä. Okei. Ei! Ei! Älä ammu. Ei nyt ammuta toisen. No tuu sitten. No. Nekö puoliksi kuollu? Ai verran. No niin, ei enää. Otetaan se Me tuu vetää sua turpa. tabista näkee hei sen koko kartta. Niin miksei mä otettu sitä brutaalia vaikeasta sen? Mä tiedän, se on, mä ajattelin, että kyllä mä oon vähän harmittaa, kun tää on sen verran helppoa, että... Niin. Stop. Mulla on 4 framea sekunnilla, että tää on aika kunnossa. Eli näkyyks videossa paremmin? Pitäisi ainakin vähän paremmin näkyä, mutta jos on 4 framea sekunnissa, sieltä 4 eri kuvaa sekunnissa, niin se on hyvin helppoa pelata sitä peliä. En tiedä miksi tää on niin hauskaa, mutta osaat sä ne hommat? Et. No niin. Eli osaat sä ne? Hyvä. Puolivälissä. En oo puoliväliä nähnytkään. Hakkerista. Mörköjä. Juossaan! Ai saatana. Tiedätkö, siellä ammut minua ja sitten kun nää mörrit ampuu minun hyökkäämään. Ei älä! Yksi ampuu meikä enemmän kuin noita möllejä. Me alan mökööttää, me tänne nurkkaan. Ai perkele.
Ui saatana. Hei mä tuun sinne sun kammeen. No, se ei tapahtunut vielä. Seuraava kerralla katoaminen sinä. Ai, ei se ammu taas minua. En ampunut, mä aitin panoksia vaan. Oi saa. Mä haluan vielä vähän ammuskella. Oi mä otin sulta, mä saan ottaa sun aseita. Meikä vaan chillailee tuossa vieressä. Yeah. Mä kuolin. Tässä saa uusiakin aseita auki. Itse mitä yhdistää vielä sitten se, että meillä on 4 freimiä sekunnissa, mulla on vaan... Se on helppo. Niin se peli muuttuu semmoiseksi dia-esitykseksi sen jälkeen, että siellä... Miksi tässä on tosi paljon aseita? Mä nyt vasta huomaan. Okei, eli sä oot nyt se lääkintämies. Joo, mä oon lääkemies. Mut mä en tykkää tästä. Tässä on vaan yksi ase. No silleen ei vaan mitään. Omu peli. Niin Okei. minkä mä otan? Otanko se tän jolla mä suljen ja... suljen ovia? Mulla on ihan sama mikä se... Tämmösen valojutu. No, mulla on ihan sama. No, provides auto-aim bonus. Miksi tää puhuu jostain auto-aimista? Näet se tästä suoraan minun. Hirkeä. Sä oot meidän teknikko. En mä tiedä. Mulla on vaan se fiilis tänään. Okei, Mä niin. annan sulle tommosen laatin. Oi, tää antaa meille enemmän, mut perkele. Tuu riimussa paikassa. Nyt mä voin ampua sun. Yes! Paras juttu ikinä. Voi ampua sun. Ja nyt se lähti. Hei, tuu hakkeroimaan tää yläkertakin sitten. Täälläkin on, kun me ollaan aina menty alas ja kuoltu alhaalla. Niin mennä nyt ylös. Eri kiva juttu. Ai tääkin aukas. Tämä mukaan. Tän Ei aito joo, tää vaan viitää. Ammutaan täältä vaan kaikki. Okei. Nyt se me tehdään sillä että siellä juokset nyt Tuolla näkyy, tuonne. kato tuossa kartassa on toi liikkumaskanner. Tuolla näkyy jo joku, mutta se ei uskalla tulla. Oota mä käyn hakee ne meidän perään kämpissä täällä. Mutta älä anna sun mahtavaa tulta nyt. Mä koitan tähätä tällä kertaa. Noniin. Ne tulee. Reloading. Hei, ne meni tuolta. Jossain täältä nyt olla ovelia. Mennään täältä. Ei tule sieltä. Eikä tule, ne tulee sieltä. Pelaa. Okei, ne tulee täältä. Joo, täältä tulee pari. Ui saatana, täältä tulee monta. Hei, apua. No ei. Ei. Hei, mulla on No. Tappo! Nyt paikasta se on brutaali. Teekö mä brutaalille vaikeasti? Tuota. Me ekaa kerralla päästiin pidemmälle kuin tällä kolmannella. Mutta ei me saada leveleitä, kato kohta. Me saada uusia aseita. Vallan kiehtova. Se on niin innostunut. Ollaan kiehtovaa. Tää on hyvä peli, jos tuo voi putkasta alas. Ei vaan. Minähän nyt tähän huono peli. Niin. Laatikoita kai voi lyö. Jos minä ammu se jätkä alas. Ei pysty. Joo. Tässä on muuten samanlainen reloadaus kuin tossa Gears of War 3. Hei, kato, mä tungetaan täällä. Gears of Warissa. Minä tungensin hänen takamukseen. Hyi, mennä. Mä en anna mun taustatukea sitten. Kato, meikä laittoi sen kiinni. Hyvä, että me ei päästä pakoon. Ei, ammu niitä. Helpommin sanottu kuin tehty, siis. Niin. Valo. Tuhona. Oi, valo antaa autoaimen. Oi perkele. Valo on paras. Nyt mä laitan mun toisen aseen, mun pistoli. Onks hyvät? Ei, nää on surkeet. Onko se kattonut karttaa vähän aikaa? Tää ei joha minnekään. Jasta. Täältä löytyy tämmönen kokkiresepti taas. Nyt sä voit lukea tällä kertaa meille. Okei. Tää on joku Lauran tekemä. Tää puhuu jostain reexeistä.
munista, okei. Okay. What? What about those extra mens? Täällä on lunta. Hei. Lunta. Tän mitä tää? No sit ne tulee sieltä ne hommat. No mutta me tänne meidän pitääkin mennä. No niin, mutta juokse sitten karkuun, niin mä voin antaa mun taustatukea. Juokse nyt. Nyt. Sisällä. Okei, hoida se puoli, mä mun täältä mä. Ai vittu. Ui, ja se oli siinä. Oi, kato tää on hidastettu tää mun tyyppi, kato. Oh, yeah. Aloita tehtävä uudestaan. No vitsi. Sano vaikka Eki. Eki. Eki eläinlääkäri, joo